Tervetuloa RTV-ohjelmasarjaan Juhan juttusilla. Minä olen Juha Pennala. Vieraanani tällä kertaa on Dansku eli Daniela Vainio. Tervetuloa Dansku. Kiitos paljon. Hienoa, että sain sut tänne ja mä tiedän susta sen, että sä oot toisena tekemässä neljäs tiheys-ohjelmasarjaa ja sitten olet noin pari kuukautta sitten aloittanut tällaisen Dansku-sarjan tekemisen tai videoiden julkaisun tuolla YouTubessa. Kerrotko vähän itsestäsi taustaksi, että kuka olet? Joo, mä oon tosiaan Daniela. Kaverit kutsuu mua Danskuksi. Ja niin, toi on aika laaja kysymys, että kuka olen. Et se on aika iso kysymys, mutta ehkä tälleen niin kuin henkisestä näkökulmasta, niin tosiaan mitä vaikka teen, niin teen näitä YouTube-videoita. Tällä hetkellä on semmoinen kanava kuin Dansku, kuten mainitsit. Ja joo. Dansku seikkailee erilaisissa henkisyyteen liittyvissä tilanteissa ja tutustuu erilaisiin vaikka tekijöihin ja henkisyyden teemoihin. Ja ideana on niin kuin levittää sitä niin kuin henkisyyden ilosanomaa. Et se on vähän semmoinen kevyempää sisältöä, että se ei ole niin pohdiskelevaa kuin vaikka neljäs tiheyskanava, jota on tehnyt Antin kanssa. Niin Dansku on sitten tämmöinen semmoinen kevyempi, joo. kevyempi ilosanoman saattaja sitten. Joo. Mitä henkisyys sinulle tarkoittaa? Mulle henkisyys tarkoittaa ennen kaikkea maailmankuvaa. Että mä ajattelen, että jokainen ihminen on henkinen olento, oli sitten sitä tietoinen tai sitten ei. Ja jokainen käy sitä matkaa omalla tavallaan. Mutta mulle se henkisyys tarkoittaa sitä niin kuin uskoa ja luottamusta siihen, että on muutakin kuin tämä fyysinen maailma ja tietoisuutta siitä, että minä ja kaikki muutkin tosiaan on henkisiä olentoja. Joo, tästä muusta, niin aloitit sen oman sarjan näillä energiahoidolla, eli energia on, miten ymmärrät energian? No tämähän on tämä vähän klisee, että sanotaan, että kaikki on energiaa. Joo. Ja niin mä sen myös ajattelen, että kaikki on energiaa, kaikki on ajatusta. Eli neljännessä tiheydessä, niin kuin neljännen tiheyden kanavallakin, ollaan puhuttu paljon siitä, miten kaikki on syntynyt ajatuksesta. Ja se ajatus on sitten tätä energiaa, joka on luonut kaiken. Ja on kaikki, mitä on. Mikä on tärkeää henkisyydessä sinulla? Ainakin aamurutiinisi olet julkaissut muutenkin. Joo. Kyllä. Ja tietoa, että teet kundalini-joogaa ja tällaista. Joo, mulla on tosi paljon erilaisia praktiikoita henkisyyteen liittyen, mutta se ei ole mun mielestä välttämättä tärkeää kiinnittyä niihin praktiikoihin niin paljon. Et se on ehkä enemmän, niin kuin puhun aikaisemmin, että semmoinen kuin maailmankatsomus ja vaan ymmärrys siitä, että me tosiaan ollaan henkisiä olentoja. Ja se on myös semmoista niin kuin uteliaisuutta ja herkkyyttä siihen, että me ollaan henkisiä. Että mulla tosi pitkään niin kuin kesti se, että mä ymmärsin, että on olemassa henkinen maailma. Mä lapsesta asti mä tosi pitkään koin yliluonnollisia asioita ja etiäisiä ja ennen unia ja mä niin kuin koin sen henkisen maailman niin kuin läsnäolon. Ja mä muistan, että mä vielä joskus pyysin lapsena, että mä en nyt ole valmis tulemaan uskoon, että ei vielä, koska mä halusin elää niin kuin normaalia elämää ja tätä maallista elämää. Joo. Ja sitten teini-iässä niin mä jotenkin rakastuin buddhalaisuuteen, koska se oli tämmöinen niin kuin hierarkiasta vapaan niin filosofia. Mutta sitten mä olin 15-vuotias ja mä ajattelin, että en mä ole vielä valmis vielä tähän näin, että mä haluan kuitenkin pitää vielä mun persoonasta kiinni ja elää tätä elämää niin kuin ihmisenä. Mutta sitten pikkuhiljaa, mitä ehkä syvemmälle meni sinne erillisyyden maailmaan ja koki sitä kärsimystä siellä ja samaan aikaan sitten tuli näitä hengellisiä kokemuksia,
niin sitten jossain vaiheessa sitten vaan ymmärsin, että se mitä mä olin aina kokenut, niin se onkin totta. Että se ei ollutkaan mun mielikuvitusta tai jotain satumaailmaa, vaan että se mun kokemusmaailma on tosiaan se mitä on. Ja eikä siihen, niin kuin mitä hengellisyys on, niin mä ajattelen, että se on sitä niin kokemuksellisuutta ja siihen omaan kokemuksellisuuteen luottamista ja sen ottamista niin kuin tosissaan. Onko sulla sellaisia heräämisen kokemuksia vai koetko, että tämä kaikki on henkisyydessä on silleen tavalla tai toisella luonnollista ollut sulle niin kuin alusta asti? Joo, kyllä se on ollut tosi luonnollista alusta asti, mutta sitten mä oon vähän niin kuin taistellut just sen kanssa, että mulla on ehkä vaikea ottaa sitä niin kuin niin vastaan, koska nytten se on se mun todellisuus, missä mä elän, ja mä oon ottanut sen täysin vastaan ja niin kuin elän siinä ja niin kuin nöyränä tämän niin kuin tiedon kanssa. Mutta tosi pitkään niinku halusi niinku vältellä sitä vastuuta myös siitä omasta henkisyydestä, joka sitten tosiaan ajoi sitten kärsimykseen ja masennukseen ja erilaisiin niinku, kärsimykseen, mikä johtui sitten erillisyyden kokemuksesta. Joo. Mistä sitten keksit sen, että kysymys on tämän vastuunoton välttelemisestä? No, mulla on tullut elämäni aikana on ollut tosi paljon tosi kauniita kokemuksia. Sellaisia hetkiä, kun on kokenut ykseyttä ja on tullut niin kuin tieto siitä, että on muutakin kuin tämä materiaalinen maailma. Mutta sitten jostain syystä sitten aina kuitenkin palautui vähän takaisin sinne matriisiin. Et se oli sitten vaan jostain syystä, että se ei niin kuin kantanut sitten pidemmälle. No sitten jossain vaiheessa, kun niitä kokemuksia alkoi tulemaan enemmän, ja ne vaan voimistuu. Ja samaan aikaan sitten, jos palasin matriisiin, niin siellä sitten se kärsimys sitten niin kuin vahvistui. Niin jossain vaiheessa tämmöinen lopullinen antautuminen tälle, kutsun sitä vaikka rakkaudeksi, voi kutsua myös luojaksi, niin se sitten muutti kaiken. Joo, eli tämä antautuminen tälle lähteelle liittyy tähän vastuuttamiseen. Joo, kyllä se on näin, että ehkä läpi elämän oli kuitenkin vähän semmoista epävarmuutta, että voinko mä luottaa tähän mun omaan kokemukseen ja tähän uskoon, mikä mulla on, koska oli kuitenkin tämmöinen tieteellinen maailmankuva, joka ei tietenkään poissulje tätä asiaa, mutta silloin mä luulin, että se olisi sulkenut sitä maailmankuvaa. Mutta sitten kun mulle tuli 2 vuotta sitten, tuli tämmöinen viimeisin ja suurin, tämmöinen valtava ykseyden kokemus, niin se oli niin valtava kaikilla tasoilla, että sen jälkeen ei ollut paluuta. Ja silloin kun tämä kokemus tapahtui mulle, niin mä koin niin paljon kauneutta ja nöyryyttä. Ja silloin mä tein sellaisen lupauksen tälle lähteelle, että mä tuun kulkemaan, että vaikka pelottaisi tai vaikka olisi pimeä tunneli, niin mä tuun kävelemään sen pimeän tunnelin läpi tällaisen rakkauden soihdun kanssa. Ja tämä lupaus on tähän asti mun mielestä pitänyt. Et se oli tämmöinen aika intuitiivinen lupaus, mikä tuli siinä hetkessä, että kun näki sen, mikä oli totta, niin... Joo. Mistä tiedät, mitä sä aina teet sitten, että se tapahtuu tämä soihdun kantaminen? Mitä mä tällä hetkellä harjoittelen tosi vahvasti on se luottamus, ja se tulee niin kuin täältä. Joo. Se on se... No, sitä voi kutsua myös sanolla sydäntietoisuus esimerkiksi. Eli luottamus siihen, että ei ole yksin, ei ole erillinen ja että kärsimys tosiaan johtuu näistä niin kuin vääristymistä.
ja mun mielestä on hirveän kiinnostavaa niin kuin ajatella sitä, että kun me ei olla meidän ajatukset. Et mä olin tosi pitkään olin samaistunut mun ajatuksiin, joka sitten myöskin aiheutti kärsimystä. Niin kun osasin erottaa sen, että olenkin se tarkastelija kaiken takana, niin se on ollut myös sellainen tosi hyvä työkalu. Mutta ehkä nykyään, miten mä sitten tiedän, miten aina tehdä jokaisessa hetkessä, niin mä sanoisin, että olen oppinut aika hyvin tuntemaan energiakehoa, mitä mä en aikaisemmin tuntenut. Että nykyään mä tunnen mun kehon eri osissa jotain niin kuin tunteita ennen kuin mä itse tiedostan, miksi niin kuin tuntuu siltä. Niin se on ehkä semmoinen kartta tai työkalu, mitä on oppinut ajattelemaan, että jos tuntuu jossain kohti kehoa, niin sit osaa jotenkin vähän harmonisoida sitä. Okei. Okay. Sä kerroit, että sulla on kokemus ja tietoisuus ykseydestä ja samalla, että sä et ole yksin. Mm. Mitä tarkoitat tällä, että et ole yksin? Hmm. No, me olemme kaikki yhtä. Joo. Onko sulla tällainen niin kuin oppaisiin tai enkeleihin tai vastaaviin jonkinnäköinen yhteys tällä? Sitä oikeastaan tässä haen. Hmm. Joo, kyllä mulla on. Mulla on ollut elämäni aikana sellainen yksi hahmo, jota mä oon myöskin nähnyt elämäni aikana monta kertaa. Ja se on semmoinen vähän niin kuin mieshahmon näköinen. Kun mä näen sen, niin sit tulee semmoinen tosi vakaa luottamus ja turva. Joo. Ja sitten on sellaisia niin kuin hahmoja, joita mä en osaa niin kuin nimetä, enkä mä oikeastaan niin kuin haluakaan nimetä. Että välinen saattaa näkyä vähän niin kuin valoina tai jonkinnäköisenä pyörteinä. Että ne ei välttämättä ole niin visuaalisia, mutta mä niin kuin aistin sen läsnäolon. Ja mä en ole ihan varma, mitä me on, mutta tunnen läsnäolon ja sellaisen tuen. Joo. Joo, eli sulla on tällainen yliaistien virittäytyminen tapahtunut, että sä vähän niin kuin näetkin ja tiedostat, tunnet energioita ja välillä jopa näet niitä. Näetkö toisissa? En näe. Mä en ehkä koe, että mä olisin kuitenkaan niin visuaalinen, että on näitä muutamia, missä niin kuin näen. Ja toki joskus niin kuin meditaation aikana voi nähdä erilaisia värejä, mutta joo, en näe toisissa ihmisissä tai ehkä niin paljon arjessa en näe. Joo, puhuit meditaatiosta. Mitä se on sinulle? Ehkä mä aloin äsken meditoimaan. Ehkä kysymys loukoisi tämmöisen meditatiivisen tilanne. Ehkä. Joo. Niin, ehkä se on sitä, että irrottautuu sitä ajatuksellisuudesta ja persoonasta ja ikään kuin antautuu kaikelle, mitä on. Et se on myös sen kehon vastaanottamista ja sille antautumista, mutta samaten asioiden niin kuin hyväksymistä siinä hetkessä. Joo, kuulostaa siltä, että se olisi sulle helppoa. No mä pyrin siihen. Toki olen ihminen ja aina keskeneräinen ja niin kuin aina matkalla. Et on vaikea ehkä sanoa, että onko se helppoa, mutta kyllä mä rakastan sitä. No, ehkä mä tarkoitin tällaista jonkinlaista luonnollisuutta, että kuten sä äsken sanoit, että sä melkein saman tien lähdit kokemaan sitä meditatiivista tilaa, että se on jotenkin sulla luonnollinen tila. No joo, kyllä mä rakastan sellaista kontemplatiivista tilaa niin kuin olla, että eihän se aina tietenkään mahdollista. Ja mun mielestä on ihanaa olla erilaisissa tiloissa, mutta onhan se hirveän niin kuin kaunis tila olla. Joo. Ja havainnoida maailmaa ja tämän elämän ihmeitä. Joo, okei. Okay. Eli sulla tapahtuu siinä tilassa niin kuin hyvin monenlaista. Joo,
Sehän vähän riippuu, että mikä on sen hetken tarkoitus. Että kun aikaisemmin puhuit tuosta, että mitä henkisyys mulle tarkoittaa, niin mä itse ajattelen ja uskon siihen, että tämä elämä on tämmöinen oppikoulu. Ja mitä vaikka tuossa yksilön laissa puhutaan, joo, niin siinä puhutaan tosiaan siitä, että tämän kolmannen tiheyden tai tämän maallisen maailman ideana olisi tehdä valinta siihen, että elääkö vaikka positiivisella tai negatiivisella polulla, eli toisia varten tai itseään varten, niin mä ajattelin, että elämä on tämän tyyppinen koulu, jossa me jokainen hetki niin kuin kasvetaan lähemmäksi rakkauteen, siihen meidän sisäiseen ytimeen, mikä me oikeasti ollaan, tai sitten sen erillisyyden polkuun. Mutta sitten se on aina vähän semmoinen jännittävä mysteeri ja seikkailu, että millaisia oppeja tai katalyyttejä sitten se vaikka uusi päivä tuo tullessaan. Että se on sitten semmoinen niin kuin jännittävä asia, mille yritän olla aika niin kuin nöyränä, koska itse ei välttämättä aina hahmota, että millaisia oppeja tarvii tai ei tiedä, mitä pitäisi oppia. Niin sitten tämmöiset niin kuin katalyytit sitten tuo sen eteen. Joo. Joo. Säkin taisit tuossa yhdenlaista käyttää tätä yksilön lakia. Ja musta tuntuu, että se on itse asiassa aika hyvä nimi sille, kun siinä justiin nämä eri polut kuitenkin sitten lopussa tai siellä jossain vaiheessa niin kuin yhtyy. Se on siinä niin se hauska tai tosi hyvä kanavointisarja. Joo, tämä ykseys niin kuin on sulla tällainen yksi selkeä asia, mikä sun tietoisuudessa niin kuin on. Eli se on sulle tämä henkisyyden, siellä on tällainen joku punainen lanka kyllä sieltä vaikuttaa. Joo, kyllä se on mun mielestä sellainen tosi kaunis ajatus ja kokemus. Ja jos miettii vaikka uskontoja, niin mä oon ollut jotenkin vähän vierastanut sitä niin kuin hierarkkisuutta siinä. Niin sitten mikä tulee ykseyteen, koska että kaikilla, mitä elämässä on, vaikka nämä kirjat, niillä on se oma tietoisuuden taso ja kaikilla on se oma taso ja kaikki on samassa niin kuin harmoniassa, joka siellä on se oma tehtävä. Niin joo, kyllä se on kantava voima. Joo, kyllä. Mitä sun joogaharrastukselle kuuluu? Joogaharrastukselle kuuluu oikein hyvää, että mä tosiaan harrastan kundalini-joogaa. Ja se tosiaan, mitä kundalini tarkoittaa, niin sehän on tätä elämän virtaa. Ja se on ollut mulle semmoinen aika hyvä praktiikka, jonka kautta olen oppinut tuntemaan omaa energiakehoa. Tai tulemaan vaikka enemmän tietoiseksi omasta niin kuin kehosta. Joo. Tai energiakehosta. Kehoista. Joo. Eli tunnetko, että sä koet sen kundaliinin virtauksen? No mä oon aikaisemmin nimennyt, että tuntisin kundaliinin virtauksen. Että ehkä mä tykkään käyttää sanaa virta tai elämän virta, mikä on semmoisen niin kuin yleisen energian niin kuin tuntee aika hyvin. Ja kyllä mä oon sille aika niin kuin herkkä, mitä niin kuin kehossa tuntuu ja vaikka erilaisille tiloille. Kyllä, myöskin, joo. Että miten tilat niin kuin vaikuttaa muhun. Eli tavallaan niin kuin voisi sanoa ehkä paremminkin, että tiedostat, että kundaliini on olemassa, mutta sitten tunnet niin kuin energioita. No joo, kyllä se voisi ehkä maallisemmin ajatella myöskin, että kyse on myöskin tunnelmista tai värähtelyistä tai mitä niin kuin ympäristössä on. Joo. Sitten tuosta ehkä hengellisyydestä, niin kun mä ajattelen, että tärkeintä mun mielestä kuitenkin on se sisältäpäin ohjautuvuus, ei ulkoapäin ohjautuvuus, niin myös sen, että ehkä vaikka olen herkkää, mitä tulee niin kuin ulkoa, niin sitten, että muistaa sen, että myös sisältä luo sitä niin kuin omaa kokemusta. Joo, kyllä. Joo, eli tietyllä tavalla sua ei sitten nämä ulkopuolen asiat nyt niin häiritse. No mä pyrin siihen. Joo. Et toki se on, voi olla haastavaa ja en tiedä kuinka paljon
se on niin kuin itseisarvo, mutta tämmöinen prosessi, joka on käynnissä. Joo. Kerro tuossa, että sulla saattaa olla jotain tarinoita valmiiksi mietittynä. Onko joku, joka jotenkin nyt sattuisi tähän hetkeen tulemaan? Mä just tuossa vähän kerroin tuosta yhdestä hengellisestä niin kuin kokemuksesta. Ehkä mä haluaisin niin kuin sanoa ihmisille vaikka, jotka tätä katsoo, että jos tai kun on se oman kokemusmaailma ja jos näkee tai tuntee jotain, niin mun mielestä on hirveän tärkeää ottaa ne niin kuin tosissaan, vaikka omat tunteet ja miten maailman niin kuin näkeen. Ja sitten on olemassa lukuisia erilaisia tapoja, miten sitä voi vaikka harjoitella tai tuoda ilmi sitä. Eli mä oon tosiaan on myös ammattitaiteilija ja tällä hetkellä kirjoitan aika paljon runoja. Ja se niin kuin runojen maailma on tosi kaunis, miten luovuus vaan niin kuin tulee läpi. Ja mä ajattelin, että nytkin kun tässä puhun, niin jokin vaan tulee minusta läpi ja syntyy jotain, mikä haluaa tulla syntyväksi. Ja mä yritän olla kontrolloimatta sitä niin kuin parhaani mukaan, mitä sieltä ikinä haluaakaan tulla, mikä sitten heijastuu niin kuin kaikkeen tekemiseen ja vaikka taiteeseen. Niin, että voi antautua sille virralle ja nauttia siitä. Joo, eli yhdistät henkisyyttä tähän maailmaan muun muassa taiteen kautta. Joo, että mä tosiaan Lontoossa asuin 5 vuotta ja siellä valmistuin taideyliopistosta ja se oli myös semmoinen henkinen kokemus, mutta toki koin myös paljon sitä erillisyyttä ja kilpailua ja Lonto on myös aika raju kaupunki ja missä myös taidemaailma itsessään on aika, voi olla myös pimeä paikka parhaimmillaan. Mutta se oli kaunis kokemus ja nykyään on tosi paljon viehättynyt vaikka ranskalaisesta surrealismista. Että he aikoinaan aika käyttää tätä automatismitekniikkaa runojen kirjoittamiseen, joka toimii tämmöisenä inspiraationa nykyisin. Joo. Luomiseen. Ja julkaisetko sinä näitä jossain? Joo, kyllä mä julkaisen. Et mä oon nyt avannut uuden tällaisen runoportfolion, missä näitä runoja löytyy. Ja miten mä kirjoitan niitä runoja, niin oikeastaan semmoista, no kai se on dialogia jonkun kanssa. Ehkä se on minä itse tai tarkastelija tai en osaa ihan tarkalleen nimetä sitä, että kenen kanssa siellä keskustelen, mutta netistä löytyy. Okei, mistä päin sieltä? Semmoinen danielavainio.com, muistaakseni. Okei, kiitos. Meidän tiivis puolituntina alkaa tässä pikkuhiljaa lähestyä loppua, niin ensinnäkin, että tuleeko sulla mieleen joku aihealue, joka olisi jäänyt käsittelemättä tässä? No ei kyllä tule mieleen. Haluatko kertoa siitä sun ykseyskokemuksesta jotain vielä lisää vai tuntuuko, että se on, siinä olisi mitään tällaista? Kyllä mä luulen, että mä kerroin sen niin kuin kokonaisuudessaan. No olisikohan sitten tällainen lopputiivistyksen paikka, eli tästä kaikesta, mitä nyt ollaan puhuttu, niin jos voisit tiivistää tällaiset loppusanat. No, ehkä elämää helpottaa yleisesti sen niin kuin luottamuksen hakeminen. Et mä ajattelen, että on tärkeää, että on se usko siihen, että on muutakin kuin tämä materiaalinen maailma, ja usko siihen niin kuin omaan kokemukseen, ja usko siihen rakkauteen. Mutta ehkä, että miten sen elämän saa sitten niin kuin yhdeksi on se luottamus siihen, että on se läsnäolo niin kuin mukana, joka kannattelee. Ja että me ollaan kaikki tässä yhdessä, eikä ole mitään hätää. Kiitos paljon. Kiitos paljon.